Tervehdys. Tällä kertaa Volvon kimpussa. Nyt tuossa talvella korjattiin vasemman etuoven ikkuna, kun ei enää suostunut liikkua, niin sieltä oli mennyt johto poikki. Ja nyt on sitten käynyt silleesti, että kun laittaa ovet lukkoon, niin muut ovet menee lukkoon, mutta vänkärin ovi ei mene lukkoon. Ja ikkuna lasi toimii, se laskee ja nousee ja peili taittuu tuohon parkkeerausasentoon ja muuten se toimii ihan ok, mutta se ei vaan mene lukkoon. Mä epäilen, että sieltä on jälleen kerran, onko tää joku näille Volvoille tyypillinen vika sitten, kun näyttää molemmilta puolilta hajoilevan, niin sieltä on varmaan tuolta kumilenkura sisältä, niin kun johto taas poikki, niin mä palaan irrottelemaan tää oveen ja kaivan ne johot esille, jos sieltä syyllinen löytyisi. Jos joku sattuu tämmöstä samanlaista joskus irrottelemaan, niin siinä on tämmönen systeemi. Tässä on tämmönen muovipalanen, joka pitää nousta täältä ylös ensin. Ennen kuin tuon liittimen saa, ennen kuin sen voi vettää auki päin. Eli tää pitää tulla täältä niin kokonaan ylös, mikä on toisella puolella se lähti ihan nätisti, mutta täällä se ahisti ihan kiitettävästi, että se ei halunnut tuolta nousta. Noin. Sitten kun sen saa nousemaan, niin sitten tämän liittimen pitäisi lähteä taaksepäin vetämällä. Mutta nyt se on kuitenkin irti, niin mä aukasen nuo pultit tuosta ovesta. Mä saan tuota ovia pikkusen enemmän vielä auki, niin tää vaikka kokonaan irti, niin sitten tuo mahtuu tuo liitin tuosta auki. Nyt on ovi pois haitolta. Ihan aikana voisi katsoa nämä liittimen pinnit täältä, ettei niissä olisi mitään. Ja kyllä tää näyttää, että nämä on ihan niinku, ei ole hapettuneita eikä sulaneita. Että tuo niinku silmämääräisesti katsottuna on kunnossa. Mä alan kirvoittaa tuon kumiin tuosta, että jos sieltä löytyisi katkenut johto. Tältä oven puoleltakin tää vastakappale näyttää ihan terveeltä. Tuo kumi tuosta tempasta auki ja otin sen tuolta irti, niin saa täältä vähän veljettyä löysää siihen, että pystyy paremmin täältä katsomaan. Ainakaan nyt ei näy heti, että mikä tässä olisi, että mikä näistä olisi poikki, mutta monilla on kuulemma ollut, että tässä on tämmönen nippuside. Sitten kun tää vääntelee tässä, vääntyilee tää nippu, niin tää nippu sitten alla on ollut teipin pätkä, niin täältä on ollut poikki, niin mä otan tuon nippu sitten irti ja katsotaan löytyykö sieltä poikkinaista johtoa. Mä oon tuijotellut näitä nyt hyvään toviin ja niin pitkälle kun sitä tuonne tai niin kauan kun sitä tuonne ilman väkivaltaa saa katsottua, niin ei ole johto poikki. Eli tällä kertaa johdossa ei näyttäisi olevan vikaa. Mä ensimmäisenä epäilin näitä, kun yleensä se on niin, että asia kun asia, niin vika on johdossa. Sillä mä heti tiesin epäillä näitä, mutta nyt näyttäisi, että ei täältä löydy kerta kaikkiaan mitään. No nämä johot on kunnossa. Tää seuraavaksi alkaa tuota lukon puolta kattelee. Googlettelin tuossa hyvän tovin ja vähän samanlaisia oireita oli ollut muillakin Volvo-omistajilla ja oli tämä lukon kielikin täältä tai mikä tämä onkaan, niin kuulemma mennyt. Se alkaa liikkuun kankeasti ja siitä oli johtunut sitten, että se ei mene lukkoon. Tää kyllä liikkuu täällä ihan kohtalaisen nätisti. Moni oli vaan kokeillut sillä, että oli suihkutellut tänne VD40 tai CRCtä ja kyllä sitten uudestaan ja oli kuulemma alkanut pelaamaan ja saattanut pelata pitkänkin aikaa, mutta vähän epäilyt, että voiko se olla tuossa se vikka. Mikä sulakevika se oikein voi olla, kun kaikki muut lukot toimii ja ne on ohjekirjan mukaan sama sulakkeen takana nuo kaikki ovet. Pitääpä kokeilla sitä VD40 kikkaa sitten ja koettaa vähän putsailla vaikka tuolta, kun käyttää paikallaan tuota liitintä ja kokeilla, että alaksiko se pelaa. No niin, nyt on VD40 suihkuteltu ja rassattu sitä lukkoa ja ovi on laitettu sillä nostettu tuohon paikalle, niin pultit löysällä, että se ei ole vielä kunnolla kiinni. Mutta nyt jos painetaan lukkoon, peilit menee, takaovi menee, etuovi ei mene. Auki, lähtee lukkoon ja ei mene. Ja mikä mystistä, niin mä pari kertaa sain jo ton menemään lukkoon. Eli se meni lukkoon toi etuovi. Sitten se ei hetkeen lähtenyt auki. Eli piti monta kertaa ränkälätä, että sai sen ollenkaan aukeamaan sen lukon. Eli
Ja todennäköisesti siinä itse lukossa siinä jossain kohtaa se vika varmaan sitten kosketushäiriö tai joku semmonen on. Ei jaksas millään alkaa purkaa noita oven sisäpahveja. Mystistä on. Kun kääntää sen ovesta sen yhden vimpstaakelin, se on vähän niinku lapsilukon kytkin, mutta kun eihän nyt etuovessa varmaankaan ole lapsilukkoa. Samanlainen, tosta se on. Kun kääntää, niin kerran se menee napista lukkoon ja lähtee auki, mutta sitten tuo palaa samaan asentoon ja ei mene enää uudestaan lukkoon. En tiedä, mutta nämä johot nyt näyttäisi olevan kunnossa. Mä laitan tuohon sähkömiehen teippiä tuohon ympäri, ettei nuo leviä aivan tyystin. Ja sitten pistän tän nippuun, kun se vika nyt ei todennäköisesti tällä kertaa ihmeellistä kyllä ollut johdossa. Nyt kun ei löytynytkään noista johdosta sitä vikaa, niin tästähän kehkeytyikin vähän isompi homma kuin oli alun perin ajatellut. Seuraava arvaus on, että tuo lukkolaite olisi tuolta rikki. Sitä varten tilasin iPartsista uuden lukon, joka on täällä. Niitähän on melko monenlaisia niitä lukkoja ja niitä oli monta eri mallia ja on 5 pinnistä ja 7 pinnistä ja sitten niissä on erilaisia koodeja vähän riippuen, että mitä ominaisuuksia noissa ovissa on. Pitää nyt alkaa katsoa, että josta tämä olisi oikea. Poljastuu ja koitin tehdä sitä taustatyötä sillä lailla, että vertailla niitä koodeja ja muita, että se pitäisi nyt olla samanlainen, mutta eli tuolla on niitä pinnejä ja tämä nyt on 5-pinninen. Otetaan tuo vanha irti tuolta ja todetaan sitten, että todennäköisesti se on 7 pinneä, mikä siellä on ollut, mutta no ei vielä heitetä kirvestä kaivaa, mä alan riisuun ton irti. Ja se irrottaminen alkaa sillä, että tuolla on 2-vitoset torksit ja otetaan sinne nuo irti. Sitten tuota itse ovipaneelia tuosta vaan irti. Pitäisi olla nuo klipsit irti, saa nähdä kuinka moni niistä on hajalla. Ja pitäisi irrottaa tää. Tuo ankaralla repimisellä se viimein lähti. Tuossa on tommoset metalliset klipsit, jotka on aika tiukas. Nyt vaan sitten noita piuhoja irrottaa seuraavaksi. Mä siirrän vähän kameraa. No älä millään lähe. No älä lähe. Tunnu missä. Ei puolista jee. Semmoinen. Seuraavaksi pitäisi irrottaa toi lasi tuosta nostosysteemistä. Täällä on tämmöiset aukot tämmöisten kumiläppien takana. Käsittääkseni semmonen systeemi, että oli tuolla reijässä on semmonen se lasin alareuna. Ja siinä lasin alareunassa on reikä. Ja siitä menee semmonen tappi läpi. Niin se tappi pitäisi painaa siitä alareunasta pois. Ja samalla nostaa tuota lasia. Nyt se lähti. Sitten toinen tuolta eestä. No, nyt se lasi on irti. Ja nyt mä teippaan sen lasin tuohon oven yläreunaan kiinni. Laitetaan vielä toinen, että se pysyisi. Nyt mä pääsen irrottamaan tuota muovia tästä, missä on nuo kaikki systeemit kiinni. Eli homma jatkuu sillä, että mä otan tuolta sen johtosarjan, mikä tulee tonne, mikä oli jo aiemmin irti, niin otan sen irti. Sitten nämä pultit tästä irti ja sitten mä saan tuon tuolta pois. Pääsee siihen lukkosysteemin käsiksi.
Meinas käydä käpyy, kun olen suoraan kiskoa sitä muovia irti. Mähän unohdin, että tää ripaa pitää tältä toiselta puolella vielä irrottaa. Täällä on tämmönen muovilärpäke. Sen alla on muistaakseni 25 torksi. Ja sitä kautta pääsee irrottaan tuon rivaan, niin mäpä teen sen seuraavaksi. Nyt on ripaa irti. Pelastetaan uudestaan, että joko mä ehdin hajottaa sieltä jotain. Kyllä pääsee ahistaa. Kohtalaisen taistelun tuloksena se on irti. Sitten jännityksellä irrottaan tää lukko vielä tästä, niin päästään näkemään, onko se samanlainen. Elämme jännittäviä aikoja. Kohta pitäisi paljastua, että montako pinniä täältä löytyy. Sais vielä tämän viimeisen liittymän auki. Mutta ei tietenkään. Mä oon päättänyt jäädä kiinni. Oi. Uudessa oli 5 pinniä ja täällä on 6 pinniä. Kuinkas muuten? No menipäs sen ihkiäksi. Tää uusi murkula. Tää on ihan täsmälleen saman näköinen. Kaikki on ihan millilleen näyttäisi, että menee tuohon paikalleen. Ainut on vaan, että täällä on 5 pinniä, kun tuossa on 6. Eli joku ominaisuus siitä varmaan sitten puuttuu. Mä mahaan silti laittaa tämän uuden paikalleen. Mä googlettelin ja tutkin asiaa lisää, niin jos ottais ihan tuolla alkuperäisessä varaosanumero saa 1 ero. Tämä loppuu 740, tää vanha, ja tää uusi on 739. Sitten kun etsii Autodocista ei löydy tuolla varaosanumerolla, sitten iPartsilta löytyi 740 loppunen, niin siinä oli, että 429 € hinta ja ei mitään lisätietoja. Et jos haluat lisätietoa, niin ota yhteyttä sinne. Eli todennäköisesti tuo alkuperäinen maksaa sitten 4,5. Tämä maksoi 59 €. Mä käytin tuota tuossa liittimessä kiinni. Se naksahtaa kiinni päin, se naksahtaa auki päin. Tämä vanha ei naksaha, kun laittaa avaimesta kiinni. Se naksahtaa, kun ottaa auki. Ja niin se on toiminutkin, että se niin kuin aukipäin toimii, jos se laittaa käsin lukkoon, niin sitten se napista kyllä aukeaa, mutta aina kun napista laittaa lukkoon, niin se ei mene lukkoon. Mutta tää uusi tuntuisi menevä. Ja tosiaan mä en ole vielä keksinyt. Ainut on semmonen, että kun laittaa lukkoon tällä uudella, niin vilkut ei välähä. Niin kuin siinä on se merkki, että vilkut välähtää, kun laittaa oven lukkoon. Ja, et mä en tiedä, voisiko se olla se yksi piuha sitä varten vaan, että saa sen vilkun väläytystoiminnon, jos silloin kun ovet lukittuu, että se siitä näkee, että ovet menee lukkoon. Mutta mä mieluummin otan sen, että lukko toimii, kun että ne vilkut välkkyy. Niin mä laitan tän uuden nyt kuitenkin paikalleen, vaikka se ei olekaan täsmälleen samanlainen. Ja jos lukko toimii, niin olen tyytyväinen. Eli mä nyt käänteisessä järjestyksessä kassaan nuo paikalleen ja sitten kokeillaan miten se pelaa. Niin mä en nyt sitä kassausta kuvaa, se on vaan toisinpäin kuin miten nuo otettiin irti. Kohtalaisen älyttömän äherryksen jälkeen se ovi on nyt kasassa. Varmaan mitään suurempia ei hajonnut. Eikä jäänytkö yksi pieni osa yli. Tuolla oli yhden se vaijerisuoja siellä sisällä. Tuolla lukon lähellä. Enpähän muistanut laittaa paikalle. Semmo selviääkö se ilman sitä. Nyt on sitten jännä paikka, että kun mä laitan tää oven kiinni, niin saanko mä sitä enää koskaan auki. Se meni ainakin kiinni. Ainakin rivasta lähtee auki. Se ei ole niinku totaalisen epäonnistunut. Ja nyt jännä paikka, että meneekö se lukkoon.
Ainakin näyttäisi lupaavalta nuo. Meni lukkoon ja ei se mun vilkkuteoria pitänyt paikkaansa, että se vilikautus puuttuu sen yhden puuttuvan pinnin takia. Se on joku muu ominaisuus, mitä mä en ole vielä keksinyt. Olisikohan se kaksoislukitus, mikä näissä on, mutta sitten kokeilemme vielä, että lähteekö se auki. Ainakin peilit lähti ja jes. Vielä en usko yhdestä kerrasta. On lukossa. On lukossa. Kaikki menee lukkoon ja vilkut välähtää ja etuovikin auki. Jes. Oli se kyllä aikamoinen homma toi kasaaminenkin. Tuo rivan kiinnitys oli semmonen, että mulla aina lipsahti se jotenkin väärinpäin siinä se mekanismi. On pitikin tehdä se 3 kertaa ottaa auki, mutta viimein sain sen sinne ja nyt se näyttäisi pelaavan. Tämmönen oviäherrys tällä kertaa. Palataanpa taas, ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Se on moro.